Mutta noiden päälehtien otsikot ovat kyllä hyvin kuvaavia. Dagens Nyheter otsikoi kaikkien aikojen finaaliromahdus. Emme olisi olleet voiton arvoisia, ja jatkaa vielä, että Ruotsi pelasi niin huonosti, että se suorastaan lahjoitti pois kultamitalin ja ottelun loppuvaiheet olivat historiallisen kiusallisia. Svenska Dagbladet puolestaan otsikoi, että loppuottelussa ajettiin Ruotsin yli ja ottelua luonnetaan lähinnä fiaskoksi ja kohtalokkaaksi tappioksi Ruotsille. Ja päävalmentaja Per Mortskin sanoo tässä jutussa, että Suomi puristi meistä mehut ulos, niin kuin tosiaan kävikin. Ja sitten nuo iltapäivälehdet vielä, jos jaksatte kuunnella, niin Aftonbladet otsikoi ruotsalaispelaajat epätoivoisia nöyryytyksen jälkeen. Ja yksi pelaajista sanoo, lähdimme voittamaan, siis hehkutimme tauolla, että lähdimme voittamaan kolmannen erän, mutta 3 nopean maalin, Suomen maalin jälkeen kaikki energia loppui meistä. Ja vielä Expressen. Siellä tulee ihan suomalainen kirosana, perkele. Tämä oli jättimunaus, jota juhlitaan Helsingissä vielä aivan liian pitkään. Ja olet oikeassa nimittäin, Kari. Täällä on upea historian havina kuva vuodelta 1995. Siinä Suomen joukkue Kurt Lindströmin johdolla tulee, niin kuin tänäkin iltana tavataan torilla. Niin Kari, vielä sen verran, kun on paljon puhuttu täällä, totta kai kohdistuu Mikael Granlundista, niin onko hän nyt niin kuin ykkösnimi vai kuka suomalaisista myöskin ruotsalaismediassa? Kyllä tämä Zorro-maali, se on muuten nimeltään Zorro-maali Ruotsissa. Se kyllä muistetaan pitkään ja Mikael Granlund on yksi näistä suurista tähdistä, mutta meidän joukkueemmehän oli tässä mielessä minusta vähän erilainen ja tehokkaampikin kuin aikaisemmin, että se oli tasaisen korkeatasoinen. Ja toisin sanoen nämä yksilöt sillä tavalla eivät nouse. Jokainen pelasi upeasti ja ruotsalaiset, jotka ovat hyvin ammattimaisia jääkiekon tuntijoita, siis myöskin tavalliset ihmiset, antavat tämän tunnustuksen Suomen joukkueelle, jota pidetään siis kaikkien aikojen parhaana joukkueena ja näiden kisojen ylivoimaisesti parhaana joukkueena. Ja tietysti minulla tulee mieleen myöskin nämä tapahtumat vuodelta 1995, jolloin itse olin täällä paikan päällä tätä voittoa todistamassa, niin jos muistatte, niin Ruotsihan oli varannut Sergelin torin aukion näille seuraavan päivän juhlille, mutta kun Suomi voitti, niin me ilmoittivat, että meillä on tuolla jo äänen tuossa laitteet ja kaikki valmiina, että ei muuta kuin sinne vaan, ja siellähän oli aivan valtavat juhlat ensin, ennen kuin suomalaiset sitten lähtivät Helsinkiin. Kiitos, Kari. Tämä oli aivan loistavasti paketoitu ruotsalaistunnelma. Kiitos oikein paljon. Ja todellakin torilla tänään tavataan Helsingin Kauppatorilla.